Thank you.
se hieman jännitys tulee myös siitä, miten ei pelkästään yhdessä kohdassa joukkueen toinen kapitamassa erässä ole. Thank you.
Joka paikka palkkaan. Mikko Eronhan sai silloin sieltä. Ja Pirinen kolmantena, Peippo neljäntenä ja Peippo hakee tuolta erilaista linjaa. Nyt hän hakee taas tuonne aiemmin. Pakko sitten kastaa ja näin. Tilanne on erilainen. Voidaan tapahtua Peippo aiemmin. Kyllä tässä suurista tilanne on.
survoo ohi väkisin ja laskettelee sitten tuota rinnettä alas ja aivan tuota sisällä raapin sinne lähtee sitten kaudelle siihen kierrokselle. Yeah.
aika mä yhtiä ruutuilla alkaa heilua. Hauska tilanne. Mä en erityisiä näitä Thank you.
ja Juho Kaitanen. He ajavat tosiaan tuossa Jämsä.